kotikaupunkiin. Nyt istun ikkunan paikalla, nyt oltiin oikealla raiteella, nyt oltiin oikealla raiteella. Kuinkas ollakaan tuulessa kaatuin. Minä pysyin paikoillaan, 5 tuntia paikoillaan, 5 tuntia paikoillaan. Junalla matkaan taittuu ja murheet toisiksi vaihtuu, nyt ollaan Lappeenrannassa. Viereen istui mulla pakkeri, tarjos viini, vähän huoliski. Tarjos ravintolassa lonkeron, olin kaduttanut lompakon, olin kaduttanut lompakon. 2 yöllä saavuin Helsinkiin, 5 tuntia. Myöhässä sekaisin. Nainen antoi